Olen hyvin tyylikkäästi myöhässä tämän asian kanssa, mutta tänään käydään katsomassa vähän, minkälaisia Black Friday-ostoksia tein. Tervetuloa Legoomoon, minä olen Mikko. Kiitospäivän jälkeinen Black Friday on levinnyt Suomeenkin hyvin tehokkaasti. Silloin on saatavissa mahdollisesti hyviäkin alennuksia, vähän huonompia alennuksia tai ei alennuksia lainkaan. Eli jokaisen kannattaa toki olla tarkkana, kun lähtee ostoksille. Itsekin ostin muutaman Lego-setin. Itse asiassa vain 1 tai 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oho, joskus tää taitaa vähän lähteä lapasesta. En tiedä kävikö niin tällä kertaakin, mutta katsotaan hiukan tarkemmin mitä näistä löytyy. Ensimmäiset 3 settiä ostin verkkokauppa.comista. Oikeastaan melkein heti kun siellä julkaistiin ensimmäiset Black Friday-tarjoukset. Kuolonsotilaan taistelupaketti 13,99 eli setti 75412. Kloonisotilaiden taistelupaketti 75349 19,99 hintaan. Ja sitten Grogu ja Leijukärry 75403 setti 69,99 hintaan. Hinnat oli ihan kohtuulliset. En tiedä säästinkö paljon, tarjouksia tulee ja menee koko ajan muutenkin, eli tälläkin hetkellä esimerkiksi Gigantti myy samaan hintaan tätä Grogu-pakettia. Tärkeintähän näissä tarjouksissa on aina se, että tarkistaa sen, että mitä siitä oikeasti on maksamassa, eikä tuijota pelkästään niitä alennuseuroja. Itse asiassa itse valmistaudun näihin Black Friday-ostoksiin sillä tavalla, että kokosin Excelin listan siitä, että mitkä olisi kiinnostavia settejä ja mitä ne eri paikoissa maksaa. Ja sitten seurasin, miten tarjoukset ajan mittaan kehitty lähempänä ja lähempänä varsinaista Black Friday. Toinen ja itse asiassa suurin erä tuli ostettua Tokmannista. Ennen varsinaista Black Fridayta edeltävänä viikonloppuna siellä oli prosenttialennuksella Legoja ja sieltä tuli ostettua useampikin setti siitä syystä. Ensinnäkin pari pienempää mikrohävittäjää 75391, Kapteeni Rexin alus 1039, Plo Koonin alus 1119 ja saman hintaisena 1119 Darth Maul Mekki 75411 ja nyt on Mekkisarja taas sitten täydessä iskussa. Sitten muutama isompi setti sieltä. Star Wars Logo. Tätä on katsellut pitkän aikaa, mutta pitänyt pikkasen ehkä hintavana. 53,56 setti 75407. Tää on semmonen esille laitettava näyttävä kokonaisuus. Sen lisäksi K2SO 75434 setti siellä 7036. Nätti isokokoinen setti menee samaan sarjaan, kun tuolta joskus saadaan sitten kasattua Chewbacca ja 3CPO ja niin poispäin. Ja vielä viimeisenä 75416 Chopperi 8720. Eli niin ikään semmonen hieno droidisetti. Pitäisin näissäkin, että hinta oli ihan kohtuullinen, ei välttämättä ihan järjettömiä alennuksia siihen, mitä näitä halvimmillaan aina saa, mutta kohtuullinen hinta. Sitten vielä sokerina pohjalle. Ultimate Collector Series X-Wing 75355. Tää on ostettu ihan suoraan Lego.comista. Poistuva setti, niin sen siitä johtuen hyvinkin edulliseen hintaan 167,96. Plus tietysti Lego-pisteet päälle. Tää on semmonen, mitä mä oon katsellut oikeastaan siitä asti, kun tää julkistettiin. Iso, yksityiskohtainen setti ja tietysti klassikko alus Tähtien sota-universumissa. Nyt enää yksi ongelma, milloin nämä kaikki ehtii kasaamaan. Näiden lisäksi tuolla on semmonen metrin korkuinen pino asaamattomia settejä muutenkin. Eiköhän tässä joulunpyhinä jotain löydy. Minkä setin haluaisit nähdä, että kasataan ensimmäisenä? Palataan. Moi!